Moro kaikki ja tervetuloa uuteen vlogiin. Mä oon todella tokkurainen, koska kello on 4 aamulla. Mä en oo herännyt, vaan mä oon just menossa nukkumaan. Ja ajattelin aloittaa tämän vlogin nyt tälleen just mä oon menossa nukkumaan, niin joo. Jos tarkkoja ollaan, niin eilen oli editointipäivä. En kuvannut mitään vlogia. Nyt näette mun kesäisen nukkumissetupin. Mä en nuku tossa sängyllä. Mulla on tää tämmönen järeä patja, niin tää vaan tähän lattialle. Löttis. Tuuletin lamppu suoraan siinä, siihen patjalle. Mä oon nukkunut tossa viimeiset pari yötä, nukkunut tosi hyvin. Kohta nukkumaan ilta, mikä tää ilta raamuru. Mä melkein aamurutiinista menee jo. Kattokaa tää. The Simpsons, Homer, minä olen Marge Simpson. Tiedät, että kiinnostaa tosi paljon. Voit ottaa mallia minusta sitten. Ihan ensimmäisenä mä pesen aina hampaat. Seuraavaksi joka ikinen aamu ja ilta. Hammaslanka. Seuraavaksi puhdistusgeeli. Ai että kuulkaa, mikä sen parempaa kuin mennä nukkumaan kuin aamusarasta. Ai että. Mä viimeiset 2 tuntia makasin sängyllä, luin kommentteja jotain mitä lie, katoin omia noita Pete-videoita. Ja mä en aio tänään tehdä mitään muuta töitä, kun kuvatetaan tätä vlogia tässä päivän aikana. Ja tää huone on aika sotku, niin siivotaan tää, vedetään aamurutiini ja mä palaan sitten. Alright, nyt on huone siisti, aamurutiini tehty. Jaksoin jopa laittaa vähän hiuksia, niin tarvitsee aina lippistä pitää päässä. Nyt lähdetään kyllä ulos, mä haluun kahvia, mä haluun syödä jotain, mulla ei kotona mitään ruokaa. Mun auto on lainassa mun faijalle, että mun pitää lähteä pyörällä, mutta ei se haittaa, tulla hieno keli. Let's go. Ennen kuin mä lähden vielä, niin käydään heittää vähän pyykkiä koneeseen. Pestään vähän pyyhkeitä. Villa 60 astetta. Ja pidin. Että mä nautin tästä. Täällä on täydellinen keli. Täällä on 27 astetta. Täällä on pieni viileä tuuli ja aurinko vähän pilvessä. Koko päivä täällä pyörällä mennään paikasta toiseen ja katsotaan mihin päivä johtaa. Silmä tippuu, kun silmä kuivuu niin paljon siitä joka päivä kuin järvessä. Tuttipullo. Mulla on aivan pakko saada jääkahvi. Hasselpähkinäjäälatti on liian hyvä. Käydään tsekkaa vielä mun postilokero, mikä mulla on täällä villassa. Käyn täällä varmaan kerran kuussa. Joku on palauttanut petelippiä. Ihan koko ajan kaverin kanssa, mutta välillä on ihan kiva randomisti tälleen yksin. Tämmönen salaatti tosiaan, se on Ja done. Itse asiassa mä oon ollut done jo puoli tuntia, mä juttelin vähän WhatsAppissa. Siinä on Hyvinkään villatehtaan ovi. Ja ton pömpelin takana on hattu. Jos joku haluaa, vaikka ei ole petehattua vielä, niin sieltä voi hakkea ilmaisen. Mutta nyt pitää juosta niin kuin tulee kakkahousuun. Ai että kun helpottiin. Hain kala vehkeitä, menen kalaan. Tosi moni on pyytänyt kalastusvlogia taas. Ainoa, että pitää polkea mihin ikinä mä meinkään, mutta ei se mitään. Mä olen ihan pienestä lapsesta pitäen polkenut ilman pyöräilykypärää. Mä oikein ikinä käyttänyt pyöräilykypärää. Mä arvostan mun pääkoppaa ja terveyttä niin paljon, että nyt mä kävin ostamassa laadukkaan hyvän pyöräilykypärän. Ja tästä lähtee, kun mä pyöräilen aina kypärä päässä. Näytän mun kellarikopin samalla. Tää on muuten jännittävää. Kattokaa. Elgato green screeni. Vörtti tulee käytettyä useasti. Täällä näköjään on mun onki. Täällä on myös tossa kalareppu. Lyhyt semmonen setuppaustuokio tässä. Puhelimessa 12 rossaa. Kattokaa muuten taustakuva. Mun taustakuva on tämmönen Pete ja lampun henki. Tämmönen, mikä mun sisko on tehnyt. Hullun päheen. Irrotan kelan ja laitan sen tonne reppuun, niin sitten ehkä nää kulkee sitten helpommin mukana. Tää onkin nyt niinku törröttää tosta repusta tolleen. Ne voi mennä matalan sillan ali. Alright, nyt mun on pakko odottaa, että puhelin lataa sillä aikaa. Mä voisin pelata itseasiassa tietokoneella. Mä en oo pelannut nyt tosi pitkään aikaa. Moneen päivään mä oon pystynyt pelata. Mulla on niin paljon hommia ollut niin paljon ulkona. Mulla on kyselty, mutta mä vihdoinkin siis on setupannut tän mun pöydän. Sillä että tän pystyy nostaa ja laskee. Siis mulla haluu iät ja ajat tää sama pöytä. Vielä ennen pelaamista mä laitan vähän lisää silmätippoja. Mulla on vähän vielä kuivat silmät. Ai niin, vasti mustikoita. Ne tulee evääksi sinne kalareissulle. Very nice. Ikkuna paiskahti. Demonit riehuu täällä. Sebastianin haamu. Mä en halua pelaa mitä vaan, mä haluan pelaa VR:ää. Mä aina unohan, että mulla edes on tää VR. Tää on niin vitsin pähe. Pakko pelaa tätä.
Puhelimessa on nyt 100 rossaa. Nyt vihdoin lähdetään kalaan. Let's go. Arvakkaa mitä, täällä alkaa 100 puolen tunnin päästä. Me tehdään nyt sille, että mennään kalastaa yhdelle kusilätäkölle. Mua on aina kiinnostanut, että onkohan siellä kaloja edes koko läntissä. Erittäin turvallista katsoa tästä puhelimen rullun läpi maata. Kyllä. Tää on siis tämmönen suo, pikku, joku läntti, lampi. Tuossa läntissä ei varmasti ole kalan kalaa, mutta heitetään nyt pari heittoa. Pienimmän lipan, mikä mulla on. Tää on, niinku, tää on oikeasti ihan täys meemi, mutta mä lupasin teille kalastuskontenttia, niin saatte. Kyllä luulisin, että jos tämmöisessä aliravitussa läntissä on kalaa, niin ne on tosi nälkäisiä, koska se mitään syötävää niille. Rookalaukkana, ui. Mä näytän ihan mielisairaalta, kun mä oon tässä. Kato, tuli ankerias. Ankerias. Mene pois sitä köynnössä. Aa, tervetuloa. Olimme täällä tosiaan, nyt oli erittäin onnistunut reissu tänään ja täällä me olimme. Kuten tässä takana näette, tämä on erittäin hyvä joki. Täältä paljon löytyy kalaa ja alligaattoreita. Maassa näette Erodictus balabuctus. Tämä kivi on erään dinosauruksen jäännöskivi. Tässä on fossiilijäänteitä ja täällä on Homo sapiensin jättämää tupakkakäärettä. Tämä on erittäin, erittäin jännittävää. Astumme tänne metsän syövereen, niin täältä voidaan löytää vaikka mitä. Oh, mitä minä näen? Homo erectus on tehnyt tänne tämmösen... Mikä tämä on? Mikä tämä on? Puupalikka, missä on reikä. Siellä varmaan löytyy erilaisia kalalajeja. Ehkä jopa fossiilisia bonibilobictus aladictus kiviä. Ehkä jopa saattaa löytyä. Minä olin alamuktus alasektus. Ja minä olin täällä tänään Amazon järven rannalla. Monta kalhaa, monta mysteeriä. Monta jännittävää käännettä tänään, kun olimme täällä Amazonin järven rannalla. Täällä me olimme tänään ja nähdään ensi kerralla. Mä oon kyllä aivan töttöröö. Mutta se on ainoastaan merkki siitä, että syö syömään. Nyt lähdetään johonkin syömään, koska mulla on nälkä. Nyt lähdetään syömään, koska papalla on kurnivaa vatta. Nyt lähdetään syömään raflaan, koska mä en jaksa kokata. Nyt lähdetään pyörän selkään, poljetaan kaupungille syömään. Pyörä ajaa itsestä. Kätevää. 2 puuta. Ainoa aikuisten ravintola, mikä on auki tänne. Koska kalaonni ei ollut tänään, niin nyt kalaonni käy sitä täällä. No niin, kävihän se kala onni. Semmoinen fiilis, kun olisi ulkomailla, kun on näin lämmin ja sitten tulee jytää joku musiikki tuolla. Täällä alkaa just 100 pikku tihkutus koko ajan, mutta ei mulle mikään kiire sisälle vielä. Mikä tässä köröitellessä näitä hienoja hiljaisia katuja? Melkein putositte. Avalitse joku tosi pitkän reitin pyörälle sen ja sitten kämpille ja editoimaan tää vlogi ja sitten nukkumaan. Ai että, mä puolen täällä landella nyt. Mä nautin tästä vähän laittoman paljon tällä hetkellä. Täällä on lehmät laiduntamassa. Mä laitoin sports trackeri huvikseen, että nyt nähdään, että miten pitkä oli mun vähän pitempi reitti. Tosta kun klikataan, niin pitäisi näkyä. Mitä se näyttää? 21 kilsaa. Oho! Kävin pyörälenkin päätteeksi hakemaan 4 kananmunaa. Nämä on meidän iltapala. Mä otin myös semmosen appelsin joku smoothie ja jonkun mehun tai jonkun. Se oli hyvä, se vedettiin myös. Mut joo, tää päivä oli tässä. Smash like, smash subscribe. Yeah, goodbye. Baby,